työn verotus meillä on niin kuin suhteessa liian kovaa, jos me ajatellaan tätä globaalia kilpailuympäristöä, jossa me eletään. Ja siinä ollaan tultukin aika paljon alaspäin, ja varsinkin valtionverotuksessa. Että tilannehan on muuttunut sellaiseksi, että meillä pienituloiset ei enää maksa valtionveroa, maksaa ainoastaan kuntaveroa. Ja musta tuntuu, että tässä on yksi sellainen, että jos saisi puhtaalta pöydältä aloittaa, niin meidän kuntavero ja valtionvero olisi jotenkin paremmin synkronoitu toisiinsa. Ei me voida enää lisätä veroja, vaan meidän pitää pienentää meidän menoja, ja se on ainoa tapa, ja ennen kuin me saadaan niitä menoja pienennettyä kunnolla, niin me pystytte sitä veroastetta laskemaan. Sen sijaan, että mietitään, että onko nyt vaikka suurituloisilla, jotka määritelmän mukaan tienaa yli 55 000 vuodessa, niin onko heillä varaa maksaa enemmän. Se ei ole se pointti, vaan se pointti on se, että miten heitä saadaan tähän maahan lisää. Ja se, että me lisätään sitä kustannustaakkaa enemmän, niin se ei tuota sitä porukkaa yhtään lisää, ja se on kuitenkin se, joka nettomääräisesti tämän meidän huvin täällä maksaa. Olisin valmis maksamaan enemmän veroja. Jos ajatellaan vaikkapa, että suunnilleen kansanedustajan tuloluokalla oleva ihminen maksaisi vuodessa 100 enemmän veroja, niin sillä voitaisiin aika monta niistä kipeistä tulonsiirtoleikkauksista, jotka nyt kohdistuu kaikkein pienituloisimpiin, jotka itse asiassa tuo aikamoista byrokratiaa meidän yhteiskuntaan, jos ihmisen pitää ruveta hakemaan toimeentulotuesta ihan jatkuvasti sitä omaa elantoansa, että pärjää vaikkapa eläkeläiset, joilla on usein korkeat lääkemenot ja asumistuen leikkaus korostuu heihin voimakkaasti. Jos me saadaan useampi ihminen töihin, niin silloin meidän verokertymä kasvaa. Ja se on se, jolla vaikutetaan kaikkein eniten siihen, että mikä meidän verotuksen taso on. Veroa ei pitäisi kerätä vähimmäistoimeentuloon edellyttämästä tulosta. Eli jos ihminen, se mitä ihminen tarvitsee elääkseen, tämä minimitasolla elämää, niin siitä ei pitäisi periä veroa. Ja sitten toinen periaate, joka oikeastaan on vain jatkoa tästä edellisestä, on se, että mitä isompi osa on tämä vähimmäistoimeentulon ylittäviä tuloja, niin sitä kireemmin niitä voidaan verottaa, jos puhutaan niin kuin progressiosta. Kaikki puhuu siitä, mitä Estin mallin mukaan, että siellä yritysten voittoja ei veroteta, vaan siellä se 20%, joka täällä maksetaan veroa, niin se menee yritykseen sisään ja se voidaan investoida. Ja sillä voidaan uusia työpaikkoja ja suosittaa sitä yritystä. Ja jos sitä ei tehdä, niin otetaan ulos ja sieltä yrityksestä, niin silloin maksetaan veroa. Se on yksi asia, jota mä esimerkiksi kannatan. Totta kai mä ymmärrän sen, että jos se poistetaan kertaheitolla, niin Suomen valtiontalous ei kestä sitä. Mä ajattelen enemmän tätä asiaa en siksi, että ihmiset maksaisi vähemmän veroa, vaan mitä me pystytään hyötymään sillä, että me saadaan enemmän työpaikkoja, me saadaan enemmän investointeja, jotta ihmiset sais töitä, jotta meille ei tarvitsisi periä niin paljon veroja. Se on se lähtökohta. Siis mä oon ihan varma, että me tullaan 20 vuotta myöhemmin funtsimaan, kuinka hölmöjä me oltiin, miten me pystyttiin verottamaan työtä niin kovaa kuin me ollaan tehty. Mutta siis tasavero näin, että siinä olisi todella korkea verovapaa osuus, eli sanotaan vaikka ainakin 10-15 000 vuodessa, jonka alle ei tarvitsisi maksaa valtion kunnallisveroa ollenkaan, ja sitten sen jälkeen niin kuin hyvin joko 1- tai 2-kertainen asteikko. Kyllä mun mielestä olisi kohtuullista se, että verotetaan ainoastaan niin kuin arvon luontia, että esimerkiksi niin kuin yhteisövero, niin siinähän ei varsinaisesti niin kuin ole sitä niin kuin veroyksikköä, mihin se kohdistuu, että siis periaatteessa olisi hyvin järkevää, että jos yrityksestä otetaan rahaa ulos, niin sitä verotetaan silloin osinkovero tai jossain muussa muodossa, jos pääomatuloverotus, että siinä vaiheessa kun omaisuutta myydään. Ja sitten työtä verotetaan, mutta kohtuullisesti, ja sitten kulutusta. Se on tapahtuu vaiheelta, mutta ei mitään muuta. Hyvin selkeätä, johdonmukaista, ja jos me tehtäisiin tällainen uudistus, niin mä väitän, että 10 vuoden päästä meidän verokertymään suuntaan paljon korkeampi kuin nyt. Ja sen takia, että ihmiset maailmassa olisi niin innoissaan, että kerrankin jossain tehdään asiat järkevästi. Hyvät ihmiset, ei järkevä verojärjestelmä sen vaikeampaa ole.